Tänään on meillä semmoinen treenipäivä, että on oppilaat treenaamassa koekaniinit. Kaikki koekaniinit, niitä on yhteensä 5. Mä luulen, että 2 on jo jäänyt veke. Mutta idea on semmoinen, että kaverit ei kehittynyt määrätyn pisteen yli ollenkaan omilla treeneillä. Ja nyt ne on tehnyt tätä. Ja voimatasot on noussut 1,5 kuukauden aikana 30-40%. Parhaimmalla oppilaalla on oma paino noussut 12 kiloa. Mä puhunkin nyt eestiksi tästä eteenpäin. No niin, hakkaamme pihtaa siis. Se kort me ei aita. Pitää tekemään itse niin loppu, niin kun se vähänkin liikkuu se jalka. Lopuksi teemme niin, että kun se ei tule yltse ylös, siis se litsat loppuu ja siis lähdemme järkimiseen. Okei. 55. Et siinä on kaat kää pitemmät, että sitten ei saaks niinku kovasti hoitaa kiinni, että sitten pitää sitä sellaista halpaa survet. Raita, ei aita. Ja pise tekemään loppuun. Pausse ei saa hoitaa sinne, että kun sä lähdet alas, niin siis pidät tekemään. Ylös uudesti. Ei saa tehdä paussia siellä alla. Lihas pitää tehdä ylös jo uudesti. No niin, nyt lähdemme järkmiseen. Tänään on vähän pidempi versio, että yritetään saada aikaa kulumaan yli 20 minuuttia. Katsotaan miten käy. Siinä pitää aina pistää ne painot valmiiksi etukäteen, joka paikassa missä pystyy, niin valmiiksi. Ja parempi on tehdä treenit aina aamupäivällä, kun on vähemmän ihmisiä, mutta nytkin näyttää aika paljon olevan, kun kello on näin paljon. Kello on kohta 11. Tee aiklasemmin siis. Ma ei tunne seda reie taga nii palju kui peaks. Ja sa tunned? Siin on näiteks yks sellinen versio on sellinen, et voit tehdä niin, et kahden jalka alle ja siis yhden jalka ylös. No, saatko raskat vedä liha sinne jalan peale, et sitte olen mitä tuntuu ajan. Aika lähemme järkmiseen, siinä on nyt hiljaa sitä muuttaa. Et me ei saa tehdä kahta seeriaa. Siinä oli nyt liian vähän painoa, että niitä tulee yli 10 kertaa. Et me tehdään vain yksi sarja joka liikettä ja mennään suoraan seuraavaan. Seuraavalla treenillä pitää olla enemmän. Et siinä on 240. Mutta siinä on... Niin kuin viimeinen viimeinen sinne
Ära lukusta polvii sen ylevän. Natukki alla puoleen rohkem. Vielä. Alla puoleen. Siit. Aita. Aika, tee metäsi. Ära lukusta. Alla puoleen. Tässä vielä syvään, meillä on tytipylässä. Nyt teemme vielä par korkusta. Sieltä. Vielä. Teemme vielä kaksi, kuinka liikuu. Yksi vielä sykävämmälle ja siis lähdemme kykkimään. Joo, tulee. Alkaa kovempi kunto silläkin pikku hikikarpalot jo tulemaan pikkuhiljaa. Polvea laijalle. Ja sieltä takumiketteen. Ja aiklassa takumiketteen, kun he ei jää seljällä tekemään siihen. Aiklasemmin. Polvea laijalle. Tuntuu, että siinäkin oli liian kevyt paino. Älä anna mennä seljälle sinne. Polvea laijalle. Takumiketteen. Hokuu maha. Järkminen kortti on olemaan suurem raskus siinä. Tänne. Nyt ruvetaan tekemään sitten yläkehoa. Että Andres on joku vanha diiseli, että heti kun se vaan saa koneen käymään, niin se vaan tekee. Että menee aina yli niistä 10-12. Ja Hawk maha siis. Hoja ranmetkaa siellä niin oikeassa asentissa. Yläasentissa ei puhkaa. Näitä rammet niin ja lasen näitä valepitisiä. Sitten teet vielä osalliset, lase alas, ei aita. Nyt teet uudesti ylös. Vielä uudesti ylös. Vielä yksi. No niin. Lähdemme etäs. Se yläblokki.
Pane se 6-5 sinne vai? Siinä kans pitää tehdä puhtaasti, ettei saa keho käyttää siinä apuna. Teemme osalliset vielä etäsi. Et tänään me tehdään positiivisesti loppu, ettei auteta yhtään. Ja Andres. Mulla on hyvä. Me lähemme sinne, vaata menet. Alusta backdeckistä. Tässä on liika kerkeä. Panoin aika kiireesti mikä 50 yli. Mittu kilo on siellä takaa? 50. Joo. Venytä ala-asentis niin kaukeille, kun ne tulee ne käytössä. Vielä ja sieltä. Ja siis teises otsas kinni. Ikakort ala-asentis loppuni. Nyt alkaa lupaavalta hikistämään jo, että se tähentämpöt lihaset pistakkaa jopa kasvamaan. Jääpitämät kokku, tulee sieltä, tulee. Se kort me teemme niin kauan, kun käet liikkuu. Pohjastika kort. Uudesti alas vaan, kun ei saa. Venytä täysin loppu, niin rinnat kasvaa. Vielä. Vielä yksi. Nyt lähdemme järkymiseen, menee niin kovaksi cheatingiksi jopa. Siinkaan ikakortus pohja. Sieltä. Panetko siihen, että 65 siihen pullaveriin valmis? Okay.
tagumikaja vingi või? Jah, jah. No niin, siis pulloweri. Pane alas uudesta. No. Eikö kiinni? Ota me proovi. Nyt. Mistä on kerkeen? Yksi ei liiku. Ota takaisin, otun kestä käypit pidet. Nukustus tuu. Ei jopa jätyisi nostaa. Nyt. Jaa. Siitä ei saakin sitä pulttia panna liika kaukille. Se ei kuhaa, niin se on kohta. Kassa liika kerkeä. Ei ole. Pane sinne 30 se DVD. Pane 35. Ja tempo on matala, alko tulee takaisin siellä. Siitä rauhoitse ja siis takaisin teet vielä aikaisemmalta. Yksi vielä, pitää saamaan täijästi alla ne käet. Loppuni, vielä alas. Ja nyt väkaa aikaiselta siellä. Vielä vähän. Lämme. Toka vika harjoitus, olkapäät ei siitä. Aita esimene ylös. Ota yksi pois. Pane se maan. Mitä 30? Jaa, uudesti. Tee ne osalliset siitä vielä. Isen liiku sinne. Vielä ylös, saadaan liikuta kehaa. Vielä ylös. Tästä voittaa 10 vielä maahan. Ei, me ei voita maahan, me lähdemme tekemään sääret seistä. Nyt on yläkeha tehty. Tule. Tule. Kas saa tehdä siinä? Tee sellä välttä. Tee selleka. Tee semminkin, mä en tiedä, mitä on. Tee. Vaihto verran, se on liika raskee. Ja tuu siihen, nyt se on jopa vapaa. Pitää aina improvisoida, kun laite on varattu ja ei hätääntyä eikä häkeltyä. Pääasia, että koko aika tekee jotain. Tää on viimeinen liike nyt. Katsotaan, miten täällä pohkeet jaksaa. Lukusta sääret alati sen yläasentis. Ja niin kauan pitää tekemään, kun ne jalat liikkuu.
Nyt. Ime kerkee, eks ole? Joo, se oli suojentus tehtud. Nyt alustamme tööseiraga. Siinä vieressä on se kaveri, ketä kysyi siitä treenistä, että monta kierrosta tehdään. Mä luulen, että se yksi riittää. Taas yhdestä ringistä piisaa. Mä laitan ensimmäisen kerran kysyä sitten, että mittu rinkistä pitää tekemään. Mistä piisaa? Okei, järkminen patientti alustaa siis.